Mä olen Teemu Valkeajärvi ja opiskelen Tampereen ammattikorkeakoulussa ajoneuvotekniikkaa 3. vuotta ja siellä suuntautunut työkonetekniikkaan. Meillä projektikurssilla tuli projektityöksi Ponssen kanssa kehittää Ponssen uutta simulaattoria sekä SimTrainer-ohjelmistoa. Ja itselle mielenkiintoinen aihe siitä, että on simulaattoritaustaa kilpailupeleistä ja e-urheilupuolelta. Ei ole mitään kokemusta aikaisemmin metsäkoneella ajamisesta, joten pääsi vähän niin kuin uuteen aiheeseen upottaa itsensä tässä. Todella positiiviset kokemukset ollut tässä, vaikka aika pintaraapas on tällä hetkellä vielä saanut, niin tuntuu, että nyt on jo niin kuin laitteisiin päässyt tutustumaan ja ohjaaminen onnistuu jo melko sujuvasti ja myöskin nämä metsän harvennustoimintamallit on niin kuin oppinut tätä kautta jotenkin tuntemaan. Tämä metsäkonesimulaattori tuntuu paljon sillain ammattimaisemmalta ja juurikin ehkä niin kuin laitteet ja muut on niin ohjauslaitteet niin erilaisia, että tavallaan niiden tarkkuus ja tärkeys tulee siinä eri tavalla esiin kuin esimerkiksi rallisimulaattorissa. Se mikä SimTrainerissa oli ehkä hyvää just oli se, että siinä ensin keskityttiin vaan niin kuin liikuttaa puomia ja sitten että saadaan se sujuvaksi siinä ja sitten siinä vaiheessa sitten vasta kun se on tarpeeksi sujuvaa, niin siirryttiin sinne kaatotehtäviin. Tänään mitä pääsi tätä ihan uutta mallia kokeilemaan, niin toi se, että se grafiikka siinä ehkä luo sitä vielä paremmin, niin kuin tuntuu, että on oikeasti siellä metsässä tekemässä.